Siponen käynnistelemään ensimmäistä kotijoukkueen hyökkäystä. Zach Kuris tosiaankin kotijoukkueen kultakypärä, kun Luostarinen on jatkaa eilistä hurjaa menoaan heti tämän ottelun kärkeen. 13 sekuntia on kulunut, kun Eetu Luostarinen, joka viimeisten joukossa putosi nuorten MM-kisoista riistää kiekon. Näin sitten lähtee kotijoukkueen hyökkäys, mutta se ei lähde punaviivaa pidemmälle. Loppujen lopuksi sitten kotijoukkue saa vielä kiekon mukaansa. Flink laukoo ja laukoo kiekon yllättäen maaliin ohi Niko Hovisen. Lukurit 1-0 johtoon, kun reilut 2 minuuttia on ensimmäistä erää pelattu. Ja se on käytännössä ensimmäinen Jukuri-hyökkäys, joka johtaa tämän näköisiin kotikatsomon juhliin. 17.50 jäljellä ensimmäistä erää, 1-0 johto Jukureilla. Se on Flink, joka laukkoo, mutta onko sinne sitten Leskinen vielä matkan varrella ohjaamassa? Saa painettua Sebokin estelystä huolimatta kiekon keskialueelle. Riikola nopea, hyvä avaus. Ja siellä on menossa Kalpa pelaaja maalille, mutta Juhani Aho hoitaa tuon tilanteen. Se on D'Amigo, joka sai kolhua tuossa muutama minuutti sitten tuo pelaaja. Sitten on Riikolalla tilaa. Riikola. Sebok laukoo suoraan syötöstä, siellä on ohjausta, mutta se nousee korkeuksiin. 28 sekuntia Hietasen jäähyä jäljellä, 8.59 jäljellä. Ottelu toista erää, Jukurit yhä 1-0 johdossa Leskisen avauserän maalilla. Tommi Jokinen tehnyt 4 maalia tällä kaudella. Joukkolan alla tuo keskiviikkoinen tappio Kouvolassa, silloinhan Jukurit johti peliä jo 3-0. Kun nyt Aho joutuu heittäytymään, kun kiekko muuttaa suuntaan ja taitaa kolahtaa tolppaan vai sivun rautaan. Piitulainen Suhoselle. Asplund lähtee nousemaan tilaan, Buris laukkoo ja sitten tyhjää maaliin pääsee Talberi sijoittamaan 2-0. Ainoastaan 19 sekuntia on kulunut tuota Nuutisen jäähyä, kun Jukurit tekee illan toisen osumansa. Ja Ikioma-areenan lauantai-ysäri-illassa juhlitaan. 2-0 Jukurit ylivoimamaalilla kasvattaa johtoaan. Se on Teemu Talberi, joka siitä tolpan juuresta kiekon sisään tyrkkää Talberille. Kauden 10. osuma, hänellä nyt tehot 10+8. Jaatinen siellä ensimmäisenä, Luostarinen myöskin kiekon perään. Siellä on myöskin Ruuttu kamppailemassa. Ja sitten jälleen Jukureiden purku ja se menee tyhjään maaliin. 3-0. Mikkelin Jukurit ottaa tästä nyt kyllä suurella todennäköisyydellä voiton. Onko se Talberi, joka sieltä tempaisee kiekon kaukaa reppuun ja kasvattaa Jukureiden johdon 3-0. Se on alivoimamaali.